elämän kytkin. Taas otin hatun päästä ja katsoin eiliseen. Ei mitään minulta säästä, mutta uskon huomiseen, että tänään tässä ja nyt loistaa tähdistö, vaikka joku on lähtenyt. Jää hän meille höyläämö, joka vielä nytkin kuluu käsissä ja elämän kytkin on meitä lähellä. Tämä höylä synnyttää päivän jokaisen ja jopa tyynnyttää murheen entisen. Kiitoksia, höylätty elämä. Kiitos.